No niin, eli se ei kaikki. Manu tai Manfredi tässä. Mulle on saapunut taas Loot Crate, joten mä avaan sen kameralle nyt. Mulla ei oo mitään hajua, miltä kuukaudelta tää oikeastaan edes on, mutta se varmaan lukee sit videon tittelissä toivon mukaan, jos mä nyt oon sen saanut selville. Niin turha mun sitä miettiä tässä vaiheessa. Tää näyttää vähän kärsineeltä tää laatikko, mutta toivotaan, että se siellä on kaikki ihan elossa, niin lähdetään saman tien aukaseen. Tämä tästä ensin. Noin. Ja tässä Dustopia. Sieltä näkyy heti. No niin, okei, no. Me nyt näin jo vähän jotain, mutta veikitään tehdä. Ensimmäinen esine. Otetaan paita ensin. Siikataan. Jumalauta. Hyvä pörkele, se on Robocop. Näkyykö toi? Mä toivon todella, että tää näkyy hyvin. Jumalauta, Robocop. Tää on niinku vielä se vanha Robocop, eikä se mikään paska remake. Ei vitsi muuten miten eepi. Nice. Nice. Loot pin. Siinä on joku tommonen pommi. Täytyy sen auki tällainen tipsti. No niin. Ylös. Pisti vitti. Sakeli. Tommonen. Aika siisti. Se menee, en tiedä mihin minä näitä rupeen pistämään, mutta eiköhän minä kekkasen jotain. No niin. Seuraava siinä. Matrix Puzzle. Tää on palapeli. Tää on palapeli, mitä helvettiä. Joo. Ei siinä, että kevyesti paloja. Jumalauta, paljon tässä on 300. En mä tiedä, onko se itse asiassa normaali enemmän tai vähemmän, mutta joo. Vedetään tää veke tänne. Pistetään tää tähän näin. Sitten Bioshock. Joku avain. En ole koskaan Bioshockia pelannut, mutta mulla on ollut kyllä tarkoituksena pelata. Tää juttu menee nyt muuta ehkä vähän ohi. Okei, siis se on avain. Tollanen. Sitten siinä on joku häkki. Sitten joku lintu olevinaan joku. Manufactured for Loot Crate. Eli tääkin on tämmönen eksklusiivinen. Mikä lie? Avain. Okei, that's kinda cool. Noniin, mikäs sit? Fallout Vinyl Collectible. Tää on kyllä makee. Tää ei oo niinku Funko Popin tekemiä. Power Armor. Uskallanko minä ottaa tän täältä pois? Onks tää arvokkaampi, jos me jätän tän tänne? Turhaa edes kysyä, kun minä kuitenkin meinaan ottaa. Noniin. Oh dear. Joo. En minä saa sut pois täältä. Noin. Aika siisti kyllä. Niinku Funko.com, siis onks tää nyt kuitenkin sit Funko Popin tekemä, siis tämmönen, en tiedä näkyykö se tässä, mutta siis jos mä näytän tänne, tai ei rauhoita tästä kamerasta hirveesti. Se on niinku kuitenkin tuo Power Armor siitä pelistä. Mikä se tää sitten? Terminator 2. Mikä tää on? Siis tää on vaan tämmönen alumiini joku läpyskä. Mikä sun tarkoitus on? Mikä sinä olet? The fuck? Okei, no selvä. Mistä täällä on muuta? Sitten täällä on tää buuletti. Mitäs tuo? Joo, sillä ei ollut mitään enempää. Googlet, kerro minulle mikä tuo Terminator juttu on. Terminator 2 Metal Print Exclusive. No niin, kaikki pitää olla exclusive. Mitä? Exclusive. Luonnollisesti, joo. Matrix palapeli. Exclusive Bioshock Infinite Key Blank. Dustopia, niin en ole sitten ihan varma minkä kuukauden teema tää nyt ei, kun itse asiassa tässähän se vissiin lukee July 2016, selvä. Cool. Nopea käydään läpi mitä mä sain. Tää ihme Metal Plate, joku Matrix palapeli, en tiedä teenkö koskaan tolla mitään, koska en tiedä onks mulla tarpeeksi energiaa lähteä tommosia kasaamaan. Tää Loot Pins, joku tämmönen ydinpommi tommonen, tää avain ja sitten tää vinyyli, tämmönen figuriini. Ai niin, ja sit tietenkin Robocop voito. Näkyyköhän se tässä kameraan, jos me pakita vähän kauemmas vielä, nyt se varmasti näkyy. Eiköhän se oo sit siinä. Tää crate oli ihan itse asiassa hyvä.
Niin edellisestä Loot Crateista en pahemmin kyllä siis välittänyt, mutta tää oli mun mielestä aika hyvä jopa. Vaikka mä en tiedä mitä mä tällä teen, mutta tää voi kai sit pistää johonkin koristeeksi johonkin, niin se on kyllä aika makea. Ja tää voi niinku tyyli olla vaikka joku, mä en tiedä, pistää johonkin kohuun, en mä tiedä. Kuitenkin ihan siistiä, sit se Terminator-paita oli aika makea. Joo, olen ihan tyytyväinen. Jos tulevaisuudessa lisää Loot Crateja hommaa, niin luonnollisesti avaan ne sitten kameralle. Joo, mulla ei varmaan tässä sit sen enempää, niin hei, nähdään seuraavassa. Ciao!